Hei, olen Paasikiviseuran puheenjohtaja Antti Rinne. Olemme yhdessä historian ja yhteiskuntaopin opettajien liiton kanssa tehneet videosarjan, jossa kuvataan ulko- ja turvallisuuspolitiikan asiantuntijoiden avulla erilaisia ilmiöitä. Tänään tällä videolla keskustellaan siitä, mitä diplomatia on ja kuinka diplomatiaa tehdään sekä millaisia ominaisuuksia hyvän diplomatin kannattaa kehittää. Ja tällä kertaa keskustellaan diplomatiasta, mitä se on. Keskustelemassa Joonas Könttä, joka on poliitikko, ja sitten myös vastuuvirkamies ulkoministeriöstä Emmi Mäkelä. Ja mitä se diplomatia tarkoittaa? Kumpi aloittaa? Haluatko Emmi vastuuvirkamiehenä aloittaa? Kyllä. Sanoisin, että diplomatia on ennen kaikkea se on vuorovaikutusta. Se on pyrkimystä löytää yhteistä käsitystä, yhteisiä ratkaisuja, edistää valtioiden välisiä sopimuksia sekä ennen kaikkea valtioiden omia etuja. Diplomatiaa tehdään Suomessa toki ulkoasiainhallinto, koko hallitus ja ulkoministeriö, mutta myös ennen kaikkea maailmalla. Meillä on suurlähetystöt, meillä on konsulaatit ja diplomatiaa tehdään myös siellä auttaen esimerkiksi suomalaisia. Ja sitten voisi tavallaan sanoa, että diplomatia on myös aika vakiintuneita käytäntöjä, että diplomatia ulottuu ihan niinkin pikkudetaljeihin, kuten siihen, että miten liput asetellaan tai miten vieraat istuvat juhlaillallisella. Että nämä on hyvin sellaisia vanhoja, historiallisia, osin kirjoitettuja, osin kirjoittamattomia sääntöjä siitä, että miten valtiot kommunikoivat keskenään tuolla virallisilla alustoilla. Vähän niin kuin tapa toimia. Kyllä. Onko sulla jotain lisättävää, Joonas, tähän? Emmi sanoo aika hyvin sen. Tietysti arkikielessäkin on joskus, vaikkapa siellä koululuokassa voidaan pohtia, että saadaanko tälle diplomaattinen ratkaisu. Eli siis sellainen ratkaisu, johon kaikki on jollain tavalla tyytyväisiä, että ehkä kukaan ei voita täysin, mutta löydetään joku ratkaisu. Emmi kuvasi hyvin, mitä kansainvälinen diplomatia on, mitä diplomatia on ehkä tämmöisessä niin kuin, kansallisessakin käsityksessä ja se on neuvottelutuloksen löytämistä yhdessä sopien. Joskus jopa sen pienimmän nimittäjän löytämistä. Mihin diplomatiaa tarvitaan erityisesti? No voi. Tänä päivänä ehkä tarvitaan enemmän kuin koskaan aiemmin. Meillä on paljon kriisejä maailmalla, erimielisyyksiä valtioiden välillä, erimielisyyksiä erilaisissa organisaatioissa, niin kuin vaikka maailman kauppajärjestössä. Diplomatiaahan on myös tällaisissa monenkeskisissä yhteisöissä. Ja kun huomataan, miten erimielisiä eri toimijat on tällä hetkellä, niin tällaista sovittelevaa, yhteentuovaa diplomaattista ratkaisua ja diplomatian keinoja, mistä Emmi kertoi, tarvitaan tänä päivänä enemmän kuin pitkiin aikoihin, valitettavasti. Ja sitten on myös niitä esimerkkejä, että ei olla löydetty diplomaattisia tai diplomatian keinolla ratkaisuja ja on päädytty sitten siihen ikävimpään vaihtoehtoon, eli sotimiseen. No jos etsitään positiivisia esimerkkejä, niin tuleeko mieleen joku diplomaattinen sopiminen niin, että vältettiin konflikti? No joo, ehkä vähän jatkaen tuosta, mitä Joonas sanoi, niin diplomatiahan monesti nähdään vähän vastakohtana sodalle. Että se on ikään kuin tällainen pehmeämpi keino, vaikkakin se on monesti strategisesti järkevämpi keino edistää asioita. Mutta ainahan diplomatia ei ole onnistunut. Mutta onnistumisia on myös. Voidaan mennä historiaan, 60-luvun Kuuban ohjuskriisiin, mutta että ehkä sellainen tavallaan lähimenneisyydestään nytten käynnissä olevan Venäjän hyökkäyssodan Ukrainassa aikana esimerkiksi saavutettu viljankuljetussopimus, jolla pystyttiin sen sodan aikana turvaamaan viljankuljetus pois Ukrainasta, jolla on tosi keskeinen merkitys Pohjois-Afrikan maiden ruokaturvalle. Ja se on hyvä muistutus siitä, että diplomatia ei pääty jotenkin sotaan. Ja itse asiassa diplomatian merkitys säilyy sen sodan aikana ja ennen kaikkea sen jälkeen, kun pyritään ehkäisemään sitä, että se tilanne eskaloituisi uudelleen aseelliseksi konfliktiksi. No millaista merkitystä diplomatialla on tavallisille ihmisille? No suurempia ja pienempiä merkityksiä, myös sellaisia vaikutuksia, mitä me ei välttämättä arjessa huomata, että tämä on diplomaattisen tuloksen aikaansaannosta. Emmi puhuu hyvin tästä ruokaturvasta. Totta kai siinä tilanteessa, jos tämän kaltaista sopimusta ei olisi saatu aikaiseksi, se olisi näkynyt maailman markkinoilla ja siten myös meidän kansalaisten
kansalaisten silmissä kauppojen ruoan hinnassa esimerkiksi. Erilaiset sopimukset on diplomatian keinoin saavutettuja ja vaikkapa Euroopan unionin sisällä se, että meillä ei ole täällä sisämarkkinoilla tulleja, eli meillä on toimivat sisämarkkinat, meillä on mahdollista matkustaa toiseen EU-maahan kansallisilla henkilötodistuksilla tai sitten, että meillä ei ole erilaisia kaupan esteitä. Kaikki nämä on diplomatian työn tulosta ja ne näkyy sitten siellä meidän arjessa, että aiemmin osan vanhemmat saattaa ehkä muistaa, kuinka hankala oli vaikkapa matkustaa tai kuinka hankala oli soittaa ulkomailta kotimaahan, niin nämäkin kaikki sopimukset on saatu aikaan diplomaattisten neuvottelujen kautta. Aivan. No mitä hyvä diplomaatti osaa? Diplomaatti, jos mietitään tavallaan tällaisia työhön liittyviä keskeisiä taitoja, niin kyllä se on hyvät vuorovaikutustaidot. Diplomaatti on usein hyvin tällainen varma ja sujuvasanainen esiintyjä. Hyvät viestintätaidot ja siihen itse asiassa sisältyy hyvin vahvasti kirjoittaminen ja sitä tietenkin kannustetaan, että harjoittelee kirjoittamista ja hyvien raporttien laatimista. Mutta jos ajatellaan sitten persoonallisuuspiirteitä, niin kyllähän diplomaattilta edellytetään kärsivällisyyttä ja sellaista kykyä asettua toisen asemaan ja kykyä sellaisen sovittelevaan tavallaan lähestymiseen. Että se on niin kuin diplomaatille todella tärkeä taito. Ja toki sitten kielitaito ja erilaisten kulttuurien ymmärtäminen ja tuntemus niin aina edistää sitä diplomaatin työtä, kun diplomaatti toimii maailmalla. Niin kuulostaa siltä, että diplomaatilla pitää olla pitkä pinna, mutta voiko sitä harjoitella jossain normaalielämässä harrastuksissa koulussa? No joo, olet ihan oikeassa, että diplomaatilla pitää olla pitkä pinna ja siinä kohtaa, kun ehkä muut ajattelee, että nyt se diplomatia epäonnistui, niin hyvä diplomaatti miettii, että no miten tästä eteenpäin, että mikä on taas se uusi keino ehkä niin kuin löytää se mahdollinen tie ulos siitä, että hyvä diplomaatti ei koskaan luovuta, näin mä sanoisin. Mutta mitkä on sitten hyviä keinoja harjoitella, niin varmasti sellaiset yleiset rauhoittumisen keinot, niin kuin Emmi sanoi, niin joskus sitä pitkää pinnaa todella tarvitaan. Varmaan sulla on vastuuvirkamiehenä parempi näkemys siitä, että miten voi harjoitella. Tietysti esiintymistä harjoitellaan, kielitaitoa harjoitellaan ja tämän kaltaisia taitoja. Kyllä ja sitten sellainen, kun diplomatia on lopulta just sellaista yhteisten ratkaisujen löytämistä ja ikään kuin joskus keskenään tosi ristiriitaisten näkemysten sovittelua. Että kyllähän jokainen omassa elämässä arjessa kohtaa niitä tilanteita, missä joudutaan vähän neuvottelemaan. Mutta kyllä ehkä sitten muistutan ja kannustan nuoria myös etsimään niitä mahdollisuuksia jo niinku hyvin nuorena osallistua erilaiseen niinku aktiiviseen niinku ulkopoliittiseen toimintaankin. Et meillä on erilaisia toimijoita, jotka tarjoaa myös nuorille erilaisia koulutusohjelmia ja mahdollisuuksia esiintyä ja saada sitä varmuutta ja sitä kautta tavallaan jo käynnistää sitä uraa, jos sellainen on toiveissa. Joo, ja tähän voisi lisätä vielä, että diplomaatilla hyvät vuorovaikutustaidot ja kärsivällisyys ja se, että pystyy toimimaan erilaisten ihmisten kanssa, niin on osa sitä työtä. Ja esimerkiksi kouluissa oppilaskuntatoiminta on sitä, että sovitetaan yhteen niitä oppilaiden näkemyksiä siitä, miten oppilaskuntaa vaikkapa tai kouluelämään pitää kehittää. Ja kyllä sekin on niin kuin harjoitusta sille mahdolliselle diplomaatin työlle. Mitä diplomaatti joutuu kohtaamaan aika useinkin, että keskusteluissa eri valtion edustajien kanssa otetaan esiin niitä Suomelle tärkeitä asioita. Meillä on hyvin vahva ihmisoikeusperusteisuus ulkopolitiikassa. Naisten oikeudet on meille tärkeitä, niin nämä on niitä asioita, joita joka tapauksessa tullaan riippumatta siitä, että mikä tämä keskustelu tai vastinpari on siellä neuvottelupöydässä, niin näitä tullaan nostamaan esille. Niistä kerrotaan ja toki sitten taitava diplomaatti löytää sellaisen oikean kulman ja tavallaan juuri ehkä hakee sitä sellaista tavallaan yhteistä nimittäjää, jolla sitä voidaan sitten lähteä sitä keskustelua jatkamaan. Et esimerkiksi naisten oikeudet kuitenkin kiinnostaa myös talouspoliittisesta näkökulmista, että on keskeistä, että naiset saadaan mukaan tavallaan yrityksiin ja ihan tähän niin markkinatalouteen mukaan, niin sitten haetaan sellaisia tavallaan positioita ja mahdollisia
väyliä, millä sitä keskustelua voidaan viedä eteenpäin myös sellaisten kumppanien kanssa, joiden kanssa ehkä lähtökohtaisesti voi ajatella olevan vähän haastavaa löytää yhteistyötä. Joo, ja tietenkin vielä niin kuin huomioida, että vaikka tilanteet on haastavia ja Suomi ja moni muu maa on katkonut tai vähentänyt diplomaattisia suhteita tai ei kokonaan suhteita, mutta sitä yleistä toimintaa, mihin aiemmin on totuttu, niin koko ajan taustalla käydään diplomaattisia neuvotteluita ja siellä on ammattilaiset, jotka myös sellaisten valtioiden tai toimijoiden kanssa, jotka eivät jaa niitä yhteisiä arvoja, niin keskustellaan ja ehkä se on jopa tärkeämpää joskus kuin pelkästään samanmielisten kanssa keskustella. Mitä varten esimerkiksi Lähi-idässä ei ole saatu rauhaa aikaiseksi, vaikka veikkaan, että jokunen diplomaattinen keskustelu on käyty? No joskus on se tilanne, että osapuolten näkemys siitä, että mitä on tapahtunut tai mikä se niin kuin asioiden laita on sillä hetkellä, on vaan niin erilainen, että siihen ei ole mahdollista löytää ikään kuin yhteistä ratkaisua. Ja tähän monesti kuuluu myös erilaiset historian tulkinnat, joissa historia pyritään ehkä sit sanottamaan tavalla, joka on itselle suotuisa. Tällaisessa tilanteessa on tosi vaikea päästä kiinni siihen ongelman juurisyyhyn. Et monesti saavutetaan ehkä tiettyjä väliaikaisia ratkaisuja, jotka auttaa vakauttamaan tilannetta sillä hetkellä, mutta kuten esimerkiksi Ukrainan kohdalla myös nähdään ja myös Lähi-idässä, että sit ne juurisyyt, kun ne on jo kytee siellä, niin ne saattaa sitten tavallaan ottaa sitä liekkiä sitten myöhemmin. Jos nyt antaisitte vinkin jollekin vaikka lukiolaiselle tai ysille, että minkä takia kannattaa lähteä diplomaatiksi, niin mikä se olisi se syy? No, työ on tietysti äärettömän tärkeää ja arvokasta. Saa tehdä isänmaan puolesta tärkeää työtä. Se on mun mielestä se yksi niin kuin hienoimmista puolista, hyvin monipuolista, kansainvälistä, jatkuvasti oppii uutta, saa tehdä haastavia asioiden kanssa töitä ja työ ei valitettavasti lopu. Et sen voi niinku ennustaa, vaikka tekoäly tulee ja moni työ muuttuu ja se varmasti tuo diplomatin työhönkin uutta, ehkä siihen raporttien kirjoittamiseen. Kyllä. Mutta töitä se ei kyllä lopeta. Että toivoisin, että diplomaattisia taitoja tarvitsisi hyvin vähän maailmassa, mutta suunta näyttää olla vähän päinvastainen. Joo, kyllä työ ulkoministeriössä se on tosi vaihtelevaa, että on mahdollisuus tavallaan tutustua eri tematiikkaan, asua eri maissa, nähdä hyvin kattava tavallaan ikään kuin sen syy-seuraussuhteidenkin osuus maailman politiikassa, että se on kiehtovaa, miten historia ja nykyhetki kytkeytyy ja minkälaisilla mailla on historialliset välit ja miten ne vaikuttaa, että se on äärimmäisen kiehtovaa. Ja myös toisaalta jännittävää, että kyllähän diplomaatti usein tietää asioita, mitä sitten kansalainen lukee lehdestä vähän myöhemmin, että usein diplomaatilla on jo tieto siitä vähän etukäteen ja saattaa olla, että on valmisteltukin joitain asioita, jotka sitten ilmestyy sinne lehtien sivuille, niin suosittelen. Ja tietysti loistava virkahenkilökunta ja sitä kautta kollegat. Kiitoksia. Kiitos.